Moikka moi! Moikka moi! Tässä teille muskarilaulu. Voit tulla mukaan laulaa ja leikkiä. Niin! Lähtää rummutuksilla. Voit pitää lasta sylissä, jos on pienempi lapsi. Rum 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 rummutan, rum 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 rummutan. Rum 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 rummutan, rum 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 rummutan. Rum rum rummutan, Rosalin rummuttaa. Rum rum rummutan, kaikki rummuttaa. Hienosti rummutettu. Ja sitten voidaan vähän taputella. Ta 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 taputan, ta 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 taputan. Ta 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 taputan, ta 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 taputan. Ta ta taputan, Rosalin taputtaa. Ta ta taputan, kaikki taputtaa. Hienot taputukset. Otetaan vähän keinuja. Keinutan, keinutan. Keinutan, keinutan. Keinutan, Rosalin keinuttaa. Keinutan, kaikki keinuttaa. Mitäs muuta vielä voitaisiin tehdä? Jutella. Jutella, tai sit sä voit hypyttää lasta, jos on pieni lapsi tässä, mennä hypytän. Evan sillä näin, että sit. Voit hypyttää lasta, jos on pieni tässä. Kokeillaanko hypyttää? Mikäs me otetaan hyppeleen Ei, mukaan? hypytä mua. Mä hypytän sua. Mä ajattelin, että pehmoleluakin voi hypyttää. Hypytän, hypytän. Hypytän, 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 kaikki hypyttää, hypytän, Rosalin hypyttää. Noin, hypitään. Tuleeko vielä jotain mieleen? Silitän. Silitellään tietysti. Silitän. Tää silittäminen on viimeinen. Silitän. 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 Kaikki silittää. Silitän. Kaikki silittää. Moi moi! Moi.